Numero 6, Islaji Brave, Aki Anttiroi Koajaa. 7, Oracle Suite, Tapio Perttunen. Ja 8, Rialto Guy, rattailla Ari Hartikainen. Lähtöot on liikkeellä, runsaat 200 metriä starttiin. Ja lähtölinjaan runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään, johtopaikkaa tavoittelee 2 Houston, laukko ulkopuolellaan 3 Charlotte Stone, hyvin liikkeellä vielä 5 Texas Express. Ollaan kaarteessa ja 2 Houston laukko johtaa rinnalla, vaatii vauhtia 5 Texas Express. Lähinnä kärkiparia sisällä tulee 1 Hang 5 rinnallaan 3 Charlotte Stone. Sitten toisella 4 SJ's Photo, kun tullaan etusuoralle ja 2 Houston laukko on pitänyt kärkipaikan. 5 Texas Express siirtynyt johtavan taakse ja 4 SJ's Photo tulee kolmatta kohti kärkeä. 500 metriä täyttyy etusuoralla ja 2 Houston laukko mennään 12-0. 4 SJ's Photo tulee vauhdilla johtavan rinnalle ja prässää. Sitten rinnakkain 5 Texas Express 3 Charlotte Stone. Sisällä seuraavana 1 Hang 5, ulkopuolellaan 8 Rialto Guy. Sisällä tulee 6 Islaji Brave, ulkopuolellaan 7 Oracle Suite, kun etukarteessa on 800 metriä matkaa maalijärjin tarinnan mennään. 2 Houston laukkoon, 4 SJ's Photo vaatii ulkopuolella vauhtia. Hieman rakoja, kolmantena tulee 5 Texas Express, sitten 3 Charlotte Stone. Takanaan 8 Rialto Guy, kun takasuoralla täyttyy 1000 metriä ja mennään aikaan 12.5. 12.5000 metriä ja viimeinen 500 metriä käynnistyy Finlandia, jossa 19.95 ja takaa 3.8 Rialto Guy. Kärjessä jatkaa numero 2 Houston laukko, ulkopuolellaan 4 SJ's Photo, sitten 5 Texas Express, 8 Rialto Guy. Toisella seuraavana 3 Charlotte Stone, sisällä 1 Hang 5, takanaan 6 Islaji Brave, kun on 300 metriä maalia, 2 Houston laukko rinnallaan 4 SJ's Photo. Sitten 5 Texas Express, ulkopuolellaan 8 Rialto Guy ja on 150 metriä runsaat maaliin. 4 SJ's Photo jyrää kärkeen. 4 SJ's Photo, David Wade. Kakkosena on Houston laukko. Maalissa 4 SJ's Photo ja David Wade. Ravuri SJ's Photo omistaa Three Continent Stable, ajoi David Wade. Congratulations. Finlandia jo voittajan Keystone Pattonin omistaja valmentaja Antti Savolainen. David Wade tuttuunpaan. Oliko tuo kiihdytys niin kova, että hevonen ei pysynyt mukana? Was the start so fast that he couldn't keep up? Or did you have other things in mind? No, he is a good finisher.
So I don't worry about the start. I just don't worry about it. I let him do what he's going to do. David Wade ei ollut huolestunut tuosta startista ollenkaan, vaan hän luotti täysin hevoseen ja tiesi, että hevonen tulee hyvin loppua. Sitten puolikkaan jälkeen niin hän lähti kiertämään tuolta kolmatta rataa ja Houston Laukko piti kuitenkin pisti tiukasti kampoihin. Oliko tuo hänelle yllätys? After you went three deep and made an attack, Houston Laukko didn't give up. Was that a surprise to you? No, not at all. I really expected that. The strategy was for him to take the first assault, and I was sure he would repel the first assault. I didn't think that he could hold off the second assault, and that was at the stretch. Se ei ollut hänelle yllätys, että Houston Laukko vastasi sitkeästi, vaan päinvastoin hän aivan odotti sitä, että se onkin Houston Laukon ainoa mahdollisuus. Sitten viimeinen kaarre, niin Houston Laukko siinä sinnitteli tiukasti sisäpuolellaan. Mitäs silloin ajatteli David Wade? In the last turn, when Houston Laukko was hanging on, what were your thoughts at that time? My thoughts, I told Yuka earlier, I remember racing against Earl last year at Yonkers, and I let him get away from me a little bit in a turn, and he beat me by a nose. And my thought here today was to hug this horse and stay close to him around the turn. Don't let him get away from me, because I knew if I stayed close, I'd beat him. Hän tiesi, että kunhan vain pysyy kovin lähellä Houston Laukkoa tuossa viimeisessä karteissa, niin loppusuoralla se on sitten kyllä lyötävissä. Voittoaika oli 1.57.9, noin amerikkalaisittain sanottuna. Mitä hän kommentoisi tuosta voittoajasta? The winning time was 1.57.4 in American. What do you think of it? I don't worry about the time. You know, it's more important the horses you beat than how fast you go, and SJ beat some very good horses here today. Aika ei ole niinkään tärkeää, vaan se, että hevonen voittaa ja nimenomaan voittaa hyviä hevosia. Kaiketi me näemme SJ's Photon Pohjoismaissa tästä eteenpäin. Mikäs tuo jatko-ohjelma on? He expects that we'll see SJ's photo in other Scandinavian capitals in the weeks to come. Is that true? I certainly hope to go to Oslo in 2 weeks, and I've been invited to go to Savala in 4 weeks, and if things go well, we'll go to Denmark after that. David Wade kertoi, että tarkoitus olisi, että Oslossa startataan 2 viikon päästä, ja kutsu on tullut jo Suulvallaan, ja sitten sen jälkeen hevonen olisi menossa Tanskaan. David Wade, congratulations. Thank you.